Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Retku TV:seen. Illan vieraana improvisaatioteatteriryhmä Ökö Impro. Ja toivottakaa tervetulleeksi illan isäntämme J.K. Kiitos, kiitos. Ja tervetuloa arvon vieraat. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Ja vedetäänkö me tähän poikki? Ei vedä poikki. Jaa, selvä. Eli jatketaan normaalisti. Joo. Kiva kun tulitte paikalle. Ja ihan alkuun haluan vetää teille pienen haasteen. Miltä kuulostaa? Riippuu haasteesta. Ehdottomasti. Elikkä suostutte, hyvä. Toki. Joo, toki no improssa on se, että aina ei voi tietää mitään tulossa. Sillä on mennä. Saanko vielä kameramiehen tänne, kiitos paikalla? Minäkö? Siinä. Okei. Alright. Mulla on täällä Mietinkin mitä varten siellä oli kupitla. kuppi, Morjesta. Ei. Hei. 3 lusikasta. Janne. Tehkää tilaa pojalla. Noin. Oi, nyt on kyllä niin mukavasti. On. Ehdottoman mukavasti. Mulla on täällä tämmöstä chiliä. Okei. Näyttää ystävälliseltä. Kyllä. Erittäin ystävällistä. Punaisen demoninen. Kuka haluaa mä annan tästä teille. Kuinka paljon saa olla? Tää on sopiva. Kuinka punaisen demonista se on? Sitten Jeesus. kameramiehellä. Kameramies voi sitten antaa lusikan sen jälkeen mulle. Ja sitten 3. Voiko sitten kameramieskin on ottanut vaikuttaa kuvan tasaisuuteen? Ja se kuka pystyy parhaiten tähän suoritukseen, niin saa lopuksi palkinnon. Mua kiinnostaa nämä kriteerit, että miten tämä määräytyy, että kuka on ollut paras. Se, joka ei rupea itkemään eikä yökkäämään ja ei lähde tästä heti oksentelemaan. Alright. Sovitaan näin. Oh, jeez. Ja 3. Mä oon hävinnyt jo. Ja 3. Tää on just niin hyvä kuin mä muistinkin. Hiljasta porukkaa. Se on nyt ihan jännä. Mä voisin itekin vähän maistaa. Noniin, hyvä. Mä pelkäsin, että sä et lähde tähän ollenkaan. Kyllä. Saa lusika. Jos on joku lusikka. Kuinka puhdas. Voi olla puhtaaksi, se on puhdas. Uskon, että Kannattiks meidän tehdä tää heti tähän alkuun? Se on Mun suu palaa. Tuntuu, että se saunassa on ne kivet siellä kiukaan. Mä olisin syönyt yhden sellaisen. Saanko mä sen palkinnon, jos mä vedän vielä toisen? Tää on niin... Ai Jos mä heitän vaan sisään, niin ehkä se... musta tuntuu, että Kyllä siellä ainakin vähän kyynelkanavat näkyy aukeaa porukalle. Se on vaan... Mä oon haukutut tuohon. Niin roskasilmää. Eikö se saada maitoa tai mitään? Mä vähän luulen, että niitä ei tarvita. Miksi? musta tuntuu, että Janne voitti tän Se on toi palkinnon. parka. Ei sullakin on pahta, ei se voi. Mutta kiitos. Aplodit voittajalle. Oli Pieni voitto. On järjestetty. Pieni voitto mulle, mutta suuri voitto ihmisille. kyllä. Kiitoksia. No niin, nyt kun Olette ilkeitä. haaste vedetty, niin lähdetään siitä. Kertokaa vähän, mistä tuutte ja keitä te ootte. Hämeenlinnasta. Ahaa, joo. Mä oon Emppu. Siellä on mukavan viileä. Hämeenlinnassa tehdään maitoa. Kaupoissa on jäätelöä. Joo. Hämeenlinnassa ei maistu sun vereltä. Ja Hämeenlinnasta tullaan.
Synnyin siellä, on elänyt siellä. Toivottavasti ei kuole siellä. Musta tuntuu, että Mä saan kuolla täällä. nimenomaan. Meillä on siellä improryhmä. Aha. Joo, sen nimi on Ökö Impro. Ja mä oon perustanut sen. Ja me esiinnytään Hämeenlinnassa ja Helsingissä ja Tampereella. Fuck me! Mikä vittu talk show? Esiinnytään siellä kaikenlaista tehdään. Musta tuntuu, kun mun suun iho olisi kuorittu irti. Joo. Se on vähän niinku mun suussa sellainen lisko, mikä luolee nahkansa ja Joo. se on kiuliasta. Afrikkalainen tuliliskovi. Tää muistuttaa mua siitä, kun mä palo kerran iho uimarannalla. Mutta se on niinku sisällä päin. Eikä Hämeenlinnassa tuutti ja teillä on oma ryhmä siellä ja teette kaikkea teatteria sun muuta. Eikö? Joo. Teatteri sun muuta. Teatteri, joo, me ollaan yhdessä näytelmässä kanssa just nyt, se ei liity meidän ryhmään, mutta me näytellään muutenkin kuin vaan improa. Ja sit meillä on YouTube-kanava. Joo, se on kanssa Ökö Impro nimellä YouTubessa. Meillä on tuossa taiteiden yöstä jotain improisi-kuvaa sinne. Okei, kertokaa vähän lisää siitä näytelmästä. Missä? Se on tuolla Venla Männistä, se on tämmönen uusi versio tosta. 7 veljestä. Joo. Siitä on tämmönen kirja tullut, niin tämmönen mikä on moderni versio niin siitä. Ja sit me tehdään siitä näytelmää. Me ollaan pari niistä veljeksistä. Mä oon Late. Mun nimi on Timi. Moi Timi. Siinä. Mä esitän myös sitä vanhaa miestä yhdessä kohtauksessa. Sopii sulle. Voitteko te tarkentaa sitä kohtausta? Miten? Se on Me voidaan tehdä se tässä. No tehkää. mä periaatteessa mä muistan Pieni tarkalleen vielä Okei. sanoja, mutta Me voidaan tehdä se kohtaus. joo, se on vähän erilainen, koska siinä me ei oo syöty chiliä ennen sitä. Joo. Tai en tiedä, voi vielä Mä en nähdä, myöskään kun se on muista niitä repliikeitä. jotenkin se alkaa. Oot se vanha mies nyt? Mä voin, kun mä esitän sitä hienoimasti. Okei. Mikä sen nimi oli? Joku... Rauno. Rauno Koivisto. Okei. Ei se ollut Koivisto. Ei se ollut Koivisto. Joku se on Korppu Käppyrä. Fuck! Rauno... Rauno Pippuri. Hongisto. Joku. Rauno Hongisto, joo. Okei. Hei, ihan semmosella hyvällä asialla liikenteessä tässä, että vitusti maistuu kuka? chili suussa. Mitä? Ei kun lehtiin myyntiä tässä. Joo. Sulle vaan tässä ihan tämmöstä hyvää lehteä tässä mainostamassa, että nyt jos Minä ostat niin kaikkia sieltä, se oli minun vaimo kun niitä osteli ja luki. Ei, mutta ihan nyt tulee halvalla tää lehti. Kyllä nyt lähtee halvalla, jos nyt ostat. Että mites kiinnostais, laitetaanko heti tulemaan vai mitä Kyllä on? kaiken maailman kauppiat soittelee, mutta oma poika ei ole soittanut muuta kuin on rahan tarpeessa, niin silloin soittelee. Joo. Ei, kyllä meidän aikoihin oltiin vanhemmille. Joo, niin. Ei syötetty chiliä. Ei vai? Ja Ei, mutta mulla oli tästä lehdestä asiaa, niin tää on tämmönen uusi tilauspaketti, tän saa minusta tuntuu nuori mies, että pää räjähtää. Niin vähän minustakin, tässä mitään. Mutta haluatko sä nyt ostaa tän lehden, kun mulla menee kallista aikaa hukkaan tässä? En minä nyt ehdi mitään lueskella, kun niin pienellä kirjoitetaan kanssa. Ei, mutta mä voin lähettää suurennuslasin tän mukana, jos nyt ostat. Ostat nyt tän lehden. En minä, kun minulla on ruoka kesken, teen silakkapihvejä. Miten se estää sua ostamasta tätä lehteä? Ja kun on kiire, ei nyt Ei se lehti tule heti sun Ei nyt kotiin. ehdi mitään. Ei, mutta nyt ollaan puhuttu tässä jo niin pitkään, että nyt ostat tän lehden. Jaahas, kuule nuori mies, vähän voisit nyt kunniallisemmin siellä minä olen kuitenkin ollut sodassa ja semmoista. Vittu. Kiitos. Ei se mene oikeasti noin. Ei ollenkaan. Ei se mene läheskään noin. Yeah! Se oli hyvä. Kiitos. Hienota. Täytyy tulla kattoo joskus. Joo, se on joulukuussa varmaan valmis, vai onko se marraskuussa jo pitäisi? Marraskuun. Okei. Marraskuun puolessa välissä. No, kertokaa vielä vähän, mitä sä oot, Emppu, päätynyt siihen tuohon teidän tiimiin. Sä perustit sen. Ja... Joo. Mä oon 6-vuotiaasta 13 vuotta harrastanut teatteria. Mä tein tuolla miniteatterissa, harrastin sitä, niin mä päätin tuossa 3 vuotta sitten, että halusin tehdä lisää improa, mä tein sitten lisää improa. Perustin tiimi. Ja kutsuin tän tyypin sinne. Joo, me oltiin kavereita ja tehty vähän jotain teatterijuttuja muutenkin samoja, niin sitten meidän muutama muu kaveri on siinä
Ja nykyään me ja pari muuta käydään sitten tekemässä improkeikkoja. Esitellään kaikkea. Niin. Onko täällä joku tietty, mitä te käytte tekemässä vai onko täällä useampi? Meillä on pianisti nykyään kanssa mukana niin, välillä. Joo, niin meillä on pianisti. Se on aika hieno. Niin mikä tietty? Niin, että jotain tiettyä esitystä pelkästään vai onko täällä useampikin saman vuoden aikana? No, me tehdään ihan tolleen niinku tilauksesta tehdään esityksiä. Mitäs, näytät vähän pahoinvointiselta, mikä nyt oikein? Ei, tässä vähän sattuu kurkkuun. Se on. Tilausesityksiä. Ei meillä ole mitään vakaata nyt, me ollaan perustamassa semmoista vakaata esitystä. Joo. Okei. Joo, meillä on tosiaan eikö me mietitty kanssa, jos me jotain eri nimeä hommatais vielä tälle meidän esitykseen sen pianistin kanssa? Niin joo, mietittiin. Meillä on tää Ökö-impro meidän ryhmälle, mutta se on vähän eri esitys sen pianistin kanssa, että siihen keksi jonkun nasevan. Me tehtiin Tuomas Nikkasen kanssa siis nykyään, se hämeenlinnalainen pianisti, niin Joo. sen kanssa tehdään semmoista muotoa, impro-juttua. Mites teihin saa sitten yhteyttä? Facebookista varmaan. Meillä on Facebookissa se, mikä on Ökö-impro. Ökö-impro. Mua voisi olla Twitterissä @MrChatchi tai jos et niin Samu Tolvanen löytyy kanssa. Ja mulla on kanssa YouTube-kanava sen impro-kanavan lisäksi. Mikäs tää YouTube? Se on kanssa Mr. Chachito. Millaista materiaalia sieltä löytyy sitten? Siellä on kaikkea tyhmää ja hassua. Kerro nyt vähän. Siellä on mitäs siellä on? Siellä on jotain musiikkivideoita. Se on sellaisia, sit siellä on jotain pelivideoita ja tällaisia. Esimerkiksi mä pelasin jonkun tosi vanhan PlayStation 1 tällaisen mikkihiiripelin ja kommentoin siihen päälle niin, että mä vaan kommentoimassa mikkihiiri samalla. Niin kuin, tavallaan, että no, nyt mä putosin taas tonne, haha, sä oot tosi huono tässä tai jotain. Mutta englanniksi. Nauraisin, mutta se sattuu. Se sattuu kyllä, se sattuu enemmän kuin puhuu oikeastaan. Ehkä se helpottaa, mä en oo vielä päättänyt. Se on levinnyt mun huuliin ja tonne ylään. Mites miten sut löytyy ja mitä sivuprojekteja sulla on? No mä on tommosessa duunissa teen miniteatterilla Hämeenlinnan miniteatterilla ohjaan nuorten ryhmiä. Okay. Ohjaan niille, sit mä ohjaan tässä näytelmän varmaan ensi vuoden puolella. Ja semmoista mut löytää varmaan Facebookista parhaita. Okay. Ei mulla ole mitään muita tilejä. Emppu kattaa Facebookia, mä oon Twitterissä. Okay. Joo. Mikä näytelmä voiko kertoa vielä? Ai semmonen mitä mä ohjaan. Mä en oo vielä päättänyt. Se tulee ensi vuonna vasta. Onko se mistä sä oot tehnyt kässäriä vai onko se joku? Saattaa olla, mä oon kirjoittanut kässärin, mutta mä en tiedä teekö mä siitä. Okei. Joten varmaan jostain muusta tai ehkä siitä. No palataan ensi vuonna asioille sitten. Joo. Tulkaa kattoo se näytelmä, tsekatkaa YouTubet ja tälleen. Ilman muuta. On hauskaa videoita. Tuli tuossa mieleen, että tähän väliin kun halusitte terveisiä lähettää, niin nyt saa lähettää terveistä. Joo, terveisiä mun äidille. Toivoisin, että se olisi täällä, mutta se on kotona. Joo, terveisiä kanssa Empun äidille ja mun äidille. Kai. Ei, terveisiä Samun äidille. Kiitos. Mä haluan. Ja meidän kissoille Pancho ja Lucky, teiltä karvasia. Varmasti ymmärrätte. Katsotte YouTubesta. Niin. Varmasti katsovat. Kun on YouTube-kissoja, niin yleensä luulee, että ne on niitä, mitkä on siinä videossa, eikä niitä, mitkä katsoo niitä videoita. Tämä on kääntänyt toistenpäin. Kyllähän, joo. Koska kissat laskeutuu aina jaloille. Huomaatko, kuinka me päädyttiin puhumaan kissoista? Me vannottiin ennen tätä ohjelmaa, että me päädytään niihin kissoihin. Lupasin itselleni. Nyt me ollaan päästy niihin kissoihin, tavoite on suoritettu. Sulla on 2 kissaa vai? 2. Mitkä nimet oli ne, mitä tuossa toinen on Pancho ja toinen on Lucky. Se on tosi onnekas. Se ei osaa toinen espanjalainen. Toinen saattaa olla espanjalainen, mä en tiedä. Onks muita lemmikkejä, että kun päästiin tähän? Mun äidillä on 2 chihuahuata. Nekin on karvasia. Mä haluan lähettää niillekin terveisiä. Mä en taida lähettää niille terveisiä. Mun nenä vuotaa. Ei se haittaa. Mä en ole varmaksi tämmöistä parempaan suuntaan vai parempaan suuntaan. Ei se ainakaan voi huonommaksi. Tää on tämmöistä harmaata maastoa nyt. Ei kenenkään maa. Tahaks sä puhua lisää kissoista? Kerrotaan. Jää. Mulla ei oo kissoja, mutta mä voin kertoa siitä kissasta, jonka mä haluaisin.
Mä tahtoisin semmosen litteenaamasen, ne on hauskoja. Mä haluaisin semmosen, mikä olisi tosi onnekas. Se olisi myös Palataan siihen, mä kuulin, kun te puhuttiin jostain ruumista, mikä on suihkuhuoneessa. Se ei ollut totta, se oli vähän. Ei sun tarvitse piilotella tässä nyt. Okei, no mikä se oli? Niin no siis ihan vaan puhuttiin tossa siitä, että kun mehän ollaan nyt asuttu yhdessä 5 vuotta, niin Ootteko se siis pariskunta? Ei. Heti aletaan luulemaan, kun Tää on just sanotaan, tätä nykyään käy homofobiaa. yhdessä suihkussa ja Niin. jakaa samassa nukkuu samassa sängyn ja- sängyssä, niin. Harrastaa anaaliseksiä, niin sitten heti luullaan homoiksi. Heti aletaan luuleen Heti tommosia. kun niinku tollasta just. Että tää on just Mennään tätä. yhdessä jäämusikaan. Ei, mutta tosiaan siitä ruumiista siellä, niin Samun, tai siis mä en ole ihan varma kuoliko se isoissa. Kuoliko se? Siitä ei voi olla ihan varma, siitä tulee jotain ääniä aina silloin tällöin. Saattaa olla myös jollain lailla kirottu. Niin. Tai sitten voi vaan ilmaa, mikä tulee. Kuitenkin Samu liimasi sen meidän suihkun seinään, ja sit kun me ollaan suihkussa yhdessä, niin se kastelee sitä. Sitä pitää kastella. Ihan se oli se, mistä me tossa nyt äsken Me puhuttiin siitä joku aika sitten, tuossa se saattaa tai ei saata olla totta. Musta tuntuu, että sun kyyneleet kuvastaa tämän talk shown tasoa tällä hetkellä. Se on vaan niin koskettava tarina Se on tästä, sinänsä. kuinka vieläkin mun isoisä Se on niin tärkeä sulle. pidetään se mukana. No niin. Sun isoäiti on vielä hengissä. Se on vielä, se ei tiedä Onko tästä se- järjestelmästä. Mut nyt tietää, kun se kattoo tää. Niin joo, jos Jo, osaa käyttää tietokonetta. Joo, kun mä tein siis teatteria, niin mä naamioiduin itse asiassa sen Samun isoisäksi hautajaisissa. Mä menin sinne arkkuun. Meillä on Ja laitoin semmosen parran. huijaus. Niin on. Pieni pikku juttu. Se on on näitä tämmönen- meidän yhteisiä. Se on Mutta ei näitä- olla pariskunta. Se on, jos Ei sä oot olla nähnyt näitä prank-videoita YouTubessa, niin se on tämmönen kiva. Se on hauska pränkki, joo. 3 kuukauden tämmönen long con. Niin kuin Joo. sanotaan. Joo, tästä aiheesta on hyvä, koetetaan pysyä siinä teidän projekti Improssa. Niin. Tai ei siinä isoisän kasteluprojektissa. Kummassa projekti. Okei, se impro. Niin, Niin. niin jäi vähän keskettä, miten sä tulitkaan siihen kuvioihin mukaan. No mä olin alusta asti siis yhdessä. Me päätettiin joskus, eikö se ollut vaan, että aletaan pitää tämmöstä improkerhoa. Niin mä päätin joo. Niin, sä päätit ja sitten pyysit siihen mukaan jotain ja mä oon siellä ollut aika lailla. Selvä. Sitten me niistä päätettiin, että otettiin tämmönen niinku, ketkä vaikutti toimimaan parhaiten yhdessä ja Niin. tälleen, niin, että esiinnytään niiden kanssa. Ja sit me harjoiteltiin. Ja siitä kaikki lähti. Siitä kaikki lähti. Siitä se Hyvä. Kyllä. En- Ekaksi se oli harrastusta. meinasin heittää tyhmän mainosviittauksen. Älä kerro mainoksista. En heitä. Saa Siitä se jää kertoa kyllä, jos haluaa, mutta nopeasti. Mitä? Kerro nyt nopeasti se mainosjuttu. En mä nyt. No nyt sun pitää sanoa se. Nyt kun Kyllä sä sä oot nyt sanot sen, Se ei kun enää sä- ole hauska, mutta Tää sun pitää menee sanoa nyt ihan kummallisesti. se. Ei mene. Mä meinaan jo unohtaa tämmönen niin omitseksi, mä meinaan unohtaa kokonaan tän chilin, mikä polttaa mun suuta kuoliaaksi. Niin, musta tuntuu, että mä en enää ikinä maista mitään itse asiassa. Itse asiassa Ei oteta lisää chiliä. Mitä? tässä on. Ei oteta lisää chiliä. Kyllä. Ei enempää Tuleeks chiliä. tästä palkinto Tästä myös? tulee kyllä tuplapalkinto. Musta tuntuu, tähän että sitä loppuun. ekaakaan palkintoa Musta ei tuntuu, oo. että tää on tosi huono ajatus. Ja Miksi sä laitat noin vähän? Onks tää vielä niin jotain 3 kertaa tulisempaa? ei, tää on miedo. Tää on miedompaa. No jumalauta, tämähän on kuin jotain Onko se niinku vaniljakastiketta. helpottamaan sitä? Ja saako kameramiehiä tänne paikalle? Se tulee ja vie kaikki voitot mennessään. Tällä miehellä ei ole makuaistia tai mitään. Minkä takia te toitte tän chili-ekspertin tänne? Haluatteko te pitää ne palkinnot itellänne? Tää on järjestetty tää koko tapahtuma. Ei oo. Noin. Ja saa Se on hän. Voi hyvä. vähän enemmän. Jesus. Just joo. Oho. Näyttää ihan Nyt ketsupilta. saa Varmaan ottaa. maistuukin ketsupilta. Noin. No tämähän. No, kiitos. Mä otan vielä ite kanssa. Ota itekin. Ei tää oikeesti ole ihan niin paha, kun mua polttaa vielä se edellinenkin. Mä sanoisin tällaisena niinku puolittaisena kulinaristina, että nämä molemmat on tosi hyvän makuisia. Mä tikkaan näin. Mua vähän oksettaa. Elikkä, mitäs tää Skorpioni löytyy poppamiehen. Eikö täällä ole Suosittelen. jotain 10+++? 10 4 plussaa perässä. Suosittelen ostamaan. Kannattaa ostaa. Ostakaa. Ja sitten oli on tää hienompaa. toinen Naka. Sitä saa myös S-Marketista. Kannattaa ostaa. Jännä, tossa on S-Market ihan vieressä. Siistiä, käydäänkö hakemassa mukaan? Ja
Eiköhän tässä ole kaikki tullut, mitä ollaan tarkoitus puhuakin. Tähän 3 kimppaa on hyvä lopetella. Ja kiitos kun tulitte vieraaksi. Tää onko se tuo kastelee meidän iso isä? Janne voi muuttaa teidän luo. Joo, sinne 1 mahtuu vielä. Se on ihan teistä kiinni. Mä äänestän ei. Okei. Mä äänestän Tää on puolesta. aina tommonen. No sori. Ehkä mä haluat tulla tän draaman väliin Okei, kuitenkaan. vähän Sä kiusallista. oot jo välissä. Sä oot nyt mukaan. Ei mitään. Sä oot Mä kolmion ehdin kehittää jo vähän tunteita tähän. Se on. No mutta näin tunnelmiin. Hyvä lopettaa ja jos yleisö saa edes jotain tästä kiinni, niin toivottavasti saatte. Ja toivottavasti piditte jaksosta, ettei mennyt ihan perseelleen. Ja kiitoksia yleisölle. Yeah. Pelastakaa. Please. Savukone! Se oli aika hyvä. Se oli niin tulista tää paikka. Juoskaa! Kiitoksia. Tää tuli mun perseestä. Kiitoksia kameramiehellekin. Kiitos. Ja no niin, ja painokaa helvettiin. Mutta jos kameramies on tässä, niin kuka kuvaa? Kiitoksia. Jos kuvaa. Mitä?